olette? Joo, moro, mä oon Tino. Ja mä oon Jemina. Ja me opiskellaan tätä Keudajärven päässä audiovisuaalista viestintää. Okei, no mitä te olette nyt tehnyt? Tänään me ollaan järjestelty aika paljon kaikkea Sakustarsiin liittyvää. Laitettu tommosia ihme mainospanderolleja tohon ja... Okei. No mitä hommia teillä on sit myöhemmin siellä itse kisoissa? No me kuvataan niitä eri näytöksiä ja laitetaan niitä sit nettiin, kun me ollaan editoitu. Okei, no mikä on semmonen laji? Onko teillä jotain niinku semmos lempilajeja, mikä teillä on pakko nähdä? No mua kiinnostaa aika paljon kaikki tommonen musiikilliset, noi kaikki bändijutut ja tommoset ja sitten räppi ja mikä se kaikkea nää kaikkea musiikkiin liittyvä jutut. No mä haluaisin ainakin nähdä sen tanssiesityksen. Tai niinku erilaisia tanssiesityksiä. Okei, no mitä ylipäätään ajattelette tästä tapahtumasta? Että onko tämmöiset hyviä juttuja vai onko tämä niinku semmoinen, että ei kiinnostaisi? No mun mielestä on aika hyvä idea niinku tänne kouluvuodelle laittaa tällainen Sakustarkki. Joo, munkin mielestä on ihan jees, koska kaikki, jotka osaa niinku jotain haluaa päästä näyttää omia taitoja, niin tämä on hyvä niinku. Jokainen voi näyttää omia juttuja se ja mitä osaa. Ja, niin. Okei, no kiitos haastattelusta.